Meidän oman lomaviikon hankinnan ratkaisi se, että meillä on iso perhe ja oli helppoa lomailla tätä kautta ja edullista. Meidän omalla lomalla parasta on siis monipuolisuus ja se, että meillä on paljon erilaisia vaihtoehtoja, mistä valita, missä lomaille. Meidän tyypillisin lomamajoitusmuoto on yleensä sitten joko mökki tai sitten iso lomahuoneisto. Eli tämän kokoinen perhe tarvii monesti sitten sen 2 tai 3 lomahuoneistoa. Meillä lomaa vietetään ja meidän lempiharrasteet ovat yhdessäolo, ulkoilu ja erilaiset liikuntamuodot. Hohtokeilauksesta tykätään erityisesti. Sitten tietenkin niin Angry Birds -puisto on täällä Saimalla erityisesti sellainen ja Katinkullassa samoin. Ja sitten yksi, mikä on niin luonnossa kulkeminen, eli uimarannalle ei vielä tänään päästy, mutta kiviä on päästy heitteleen tuolta, niin ne on kaikki sellaisia ihania yhdessäolohetkiä. Oma lomaviikko voi suositella ihan kaikille. Se sopii joka ikiselle. On siellä sitten pariskuntaa, pienempää perhettä tai isompaa perhettä, mutta erityisesti meidän kohdalla se on ratkaissut sen, että isokin perhe pystyy matkustamaan edullisesti ja laadukkaasti ja aina on valmis paikka, mihin mennä.